Asetaanpas tuosta sitten pikkasen erilaisia voileipiä. Siinä on aineosa pekonijuusto, suola, pippuri, kananmunaa, nakkia, rukolaa ja paahtoleipää. Terve. Sitten pikkasen ruvetaan väsäilemään semmoista hiukan hyvältä kuulostavaa voileipää. Tehdään nyt ensin sillä lailla tilaa tähän vähän, että mikä tässä on sitten niin kuin pelihenki. No niin, tietysti nuri. No ensinnäkin tarvitaan kaulinta. Tämä on joku muovikaulin. Tänne saa jotain vettäkin, mutta mä en tiedä mitä varten. Mihin käyttöön se ohjaa ja mitä käyttöohjeita, mutta tämmöisen sain naisystävältäni. Ja meillä on se, että mä oon kieltänyt ostamasta puukaulimia, että muovi kyllä käy. Ja kaikki nyt tietää varmaan miksi. No joo. Mutta tehdäänpä sitten semmoinen juttu, että rikotaan tuohon 3 kananmunaa. Noin. Sitten pistetään sinne suolaa. Tietysti maun mukaan. Mulla on tätä kristallisuolaa. Mä oon tästäkin tehnyt video joskus. Mä voin laittaa tänne kuvaukseen linkin. Niin kai toi nyt riittää. Mä oon aika kova käyttäen suolaa. Että eihän tohon pakko laittaa, jos ei halua. Sitten pistetään mustaa pippuria. Kai se jo riittää tohon lähtöön. Sitten pitäisi saada vatkattua tätä. Mulla on vähän iso vispilä, mutta koitetaan sillä lailla varovasti, että voisi olla kyllä haarukka parempi. Voisi olla tällä vähän siistimpää ja helpompaa, niin kuin onkin. Isompi kuppi olisi tietysti ollut hyvä, mutta ei ole semmoista oikein läpinäkyvää lasikuppia. Että ei viti kauheasti kallistaa, mutta tonnäköistä juttua siitä tuli. Sitten otamme paahtoleipää. Mulla on tuossa 6 siivua, niin tähän tarvitaan kaulinta. Mä en ole koskaan tehnyt tätä kyllä, mutta mä oon kuullut tästä, niin katsotaan kuinka tää onnistuu. Nää pitäisi kaulita sillä lailla niin kuin aika ohuaksi. No toi tuo alla kyllä liikkuu. Noin, sillä lailla tollain niin kuin ohkaisemmaksi. No, eiköhän ne nyt suurin piirtein tullut. Kiva, kun tämä alusta liikkuu tässä, niin ei oikein meinannut alkuun onnistua. No niin, sitten pelihenki on se tietty, että kastellaan tämä leipä tänne kananmunaa, mikä on maustettu. Siellä vähän sitä liotellaan. Noi. Sitten laitetaan vaikka rukolaa sinne hiukan tietty, kun mä oon jotenkin tähän rukolaan koukussa. Mä kasvatin itse tätä viime kesänä ja tätä on mulla pakkasessa vielä monta pussia. Tuli vähän rehvakkaasti tehtyä tuo parvekkeella tätä. Sitten laitetaan tuosta juuston siivu ja nakki, vaikka noin päin. Sitten katsotaan, kuinka me saadaan käärittyä tähän rullalle.
Mä en ole koskaan tehnyt tätä, mutta mä sain kyllä tämmöisen tosiaan hyvän vinkin. Kyllä se ne jotenkuten onnistuu. Sitten siihen kääritään betonia, pekonia päälle. Joo, nämä onkin aika pitkiä siivuja. Taitaa yksi riittää mukavasti tuohon. Tää sitten pikkasen tietysti vie aikaa tää homma, mutta tää ainakin vaikuttaa, että tästä voisi tulla hyvää. Vielä saa laittaa kyllä vähän. Jäi tuolta. Tää oli aika kapea. No, pistetään reilusti pekonia. Mitäs siinä? Sydän- ja verisuonitautiliitto kiittää. Tuommoinen rulla siitä tulee. Sitten vaan laitetaan tää pellille ja tehdään kaikki muut samalla lailla. Ton näköisiä niistä sitten tuli ja ei muuta kuin vertiksuuniin 190 asteeseen, mutta no, mä tein ensimmäisen kerran näitä ja mitä mä sain kaverilta ohjeen, en mä tiedä mistä hän on sen saanut, mutta sen mä huomasin heti käyttelyssä, että kannattaa ostaa isompia noita, kaikista isompia noita paahtoleivän paloja ja sitten kaulita ne sillä lailla ohkaiseksi. Mä vähän jäin sillä lailla kuitenkin. Ja sitten kun mä laitoin tuohon 3 kananmunaa ja tässä on 6, niin kyllä niitä olisi saanut ainakin 4 olla. Että pari viimeistä jäi vähän vähille. Että semmoiset pikku mokat, mutta eipä sen varmaan sitä makua haittaa, mutta ei mitään, mä laitan varttiksi uuniin ja maistellaan sitten, kummosia nää on. No niin, jäi vähän vaaleaksi noi pekonit kyllä, että toivottavasti ne ehti sinne varttissa tulla. Mutta tämän näköisiä rullia, niistä tuli sitten. Oikein sellaista sydän- ja verisuonitautiliiton suosittelemaan, kun on pekonia ja muuta. Mutta maistetaanpas, katsotaan. Kyllä tämä ainakin hyvin leikkaantuu. Tuommoista sitten sisältä. Kuinkaan kuumaa tämä on vielä. No eipä tämä pahemmin ole. On tämä pekoni ihan rapeeta kyllä, kun mä ajattelin vaan värin puolesta, kun mä yleensä kun mä paistan, niin mä paistan sen aika sillai rapeeksi. Mutta niin, täytyy sanoa kyllä, että kiitti kaverille vinkistä. Tämä on hyvää, tämä rukola tekee täällä. Tietysti näihin voi laittaa ihan mitä vaan täytteeksi, ettei siitä kiinni ole, mutta tämä oli semmoinen helppo. Mä ensin ajattelin, että tähän tuli liikaa suolaa, mutta ei tämä kyllä mun mielestä niin kuin mitenkään suolasta. Pippuri olisi saanut ehkä olla enemmän. Sitä mä laitoin pikkasen liian vähän. Mutta se on aina siinä, koska mä käytän paljon mausteita, niin niin kyllä tässä vähän se pippuri maistuu, mutta olisi mun makuun saanut tietysti maistua vähän enemmän. Mutta täytyy sanoa, että tämä on hyvä, vaikka mä itse sanonkin, ja varmaan teen toisten näissä. On kyllä pikkasen vaivaa, mutta nyt kun tekee toisen kerran, niin tietää mitä tekee, niin se käy sitten vähän kyllä nopeammin. Mutta ja sitten tännehän olisi voinut laittaa niin kuin jotain soritsoon sisällä tai jotain tämmöistä soritsonakkia. Olisi saanut vielä vähän enemmän makua. Ei tosiaan mikään huono vinkki ollut.
Kertokas muuten kommenteissa, mikä taika tuossa kaulimessa on, kun siinä on joku vesitäytteinen ja naisystävä sanoi, että joku ei ole käyttöohjeitakaan tallella, että ei hänellä ole hajuakaan. Mitä varten se on siis silitysaura? Mä ymmärrän tietysti, että sillä kostutetaan ja niin poispäin, mutta naisväki varmaan ja miksei miesväkikin, niin tietysti tietäisi varmaan, mikä siinä on niin kuin se juttu, niin kertokaa. Toi rukola maistuu ihan hyvälle kyllä tuolla siis. Mä oon siihen pikkasen koukussa siihen rukolaan ollut aina. Tosiaan niin kuin seuraavan kerran kun tekee näitä, niin kyllä se käy paljon nopeammin, niin kun tietää mitä tekee. Kun se on aina eka kerralla semmoista vähän hakusessa, mutta seuraavalla kerralla käy kyllä rutiinissa näy. Sanotaan, että ei näissä nyt kauhean kauan mene, kun näitä tekee, kun on siinä kaikki aineet valmiina, että nämä olisi ihan semmoisia hyviä tarjottaviakin jossain, jos vieraita tulee ja muuta. Luulisin, että toi leipä kuivaa vallan korpuksi uunissa, mutta he on just tämän kananmunan tekee sen, että se säilyy niin kuin ihan semmoisena, niin kuin ei niinkään rapeeksi tullut kuin paahtoleipä, että se säilyy niin kuin semmoisena leipänä. Kyllä tulee varmaan tehtyä toistaiseksi. Kannatti kyllä nähdä vaiva, mulle jäi tuossa vielä puolet sitten ehtoa. Tämmönen kokkausvideo tällä kertaa sitten taas ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavan videon parissa ja ei muuta kuin morjens.